Morjesta pöytään. Se on Fotonyyssönen täällä ja ensi viikolla 20.10. päättyy tämän kanavan hiljaiselo pidemmän videon muodossa. Eli tuolla taustalla näkyy Lightroom Classicin versio 13, joka on ihan uunituore. Ja siinä on tullut paljon mielenkiintoista, eli muun muassa HDR-sydämit. Niihin liittyy paljon uusia liukusäätimiä. Tutustumme niihin siinä videossa. Sitten täällä on tullut Lens Blur, tämmönen linssi poke juttu, Color Mixer, eli aika paljon kaikkea uutta kivaa, joihin siis pureudun ensi viikon perjantaina 20.10. julkaistavassa videossa. Kannattaa pistää kanava tilaukseen ja odotella perjantaita. Ei muuta kuin moro moro moro!